No niin, hyvää päivää kaikille. Meillä on tänään edessä Eurooppa-neuvoston kokous, huomenna eurohuippukokous ja kokouksen aloitamme yhteisellä lounaalla YK:n pääsihteeri António Guterresin kanssa. Keskustelemme erityisesti Ukrainan tilanteesta, ruokaturvasta, kaikista näistä kysymyksistä. On erittäin tärkeää, että meillä on mahdollisuus käydä tätä vuoropuhelua. Sen lisäksi presidentti Zelenski osallistuu videoyhteydellä Eurooppa-neuvoston kokouksen alkuun. Me kuulemme ajankohtaisimman tilanteen Ukrainasta ja varmasti häneltä myös toiveita ja pyyntöjä siitä tuesta, mitä me edelleen Ukrainalle voimme osoittaa. Ukraina on esittänyt pyynnön keskusteluista liittyen Hornet-hävittäjiin Suomen ja Yhdysvaltojen ja Ukrainan välillä. Kenelle tämä pyyntö on mennyt ja miten Suomi aikoo reagoida? No en tietenkään pysty tai voi tässä yksityiskohtaisesti kertoa luottamuksellisista keskusteluista eri maiden välille. Voin yleisellä tasolla todeta, että Ukraina on pyytänyt Suomelta apua aivan kuten kaikilta muiltakin unionin jäsenmailta, kumppanimailta, saadakseen lisää aseistusta maahan. Me olemme käyneet tätä keskustelua yleisellä tasolla, kansainvälisellä tasolla ja pidemmän aikaa. Heidän tarpeensa koskevat erityisesti tietenkin ammustarvikkeita, kaikkea sitä materiaalia, jota joka päivä Ukrainassa kuluu, mutta he tarvitsevat myös raskaampaa kalustoa, niin tankkeja kuin myös ilmapuolustusta, hävittäjiäkin. Ja eri maat näitä päätöksiä ovat tehneet. Myös Suomen osalta me olemme saaneet pyyntöjä erilaisista materiaaleista, mitä Ukraina tarvitsee, ja paraikaa valmistelemme 14 aseapupakettia Ukrainalle. Onko pyyntö tullut pääministerikansliaan vai puolustusministeriöön? No en tässä kohtaa lähde näitä yksityiskohtia kommentoimaan. Yleensä erilaiset pyynnöt tulevat niihin ministeriöihin, jonka hallinnonala asiat koskevat. Onko Suomi vastannut ei? No, en voi tässä tietenkään näitä luottamuksellisia keskusteluita, vuoropuhelua eri tahojen kanssa lähteä referoimaan. Me tulemme keskustelemaan tästä 14 aseapupaketista tulevissa kokouksissa ja tuki Ukrainalle tulee siitä eteenpäinkin jatkumaan. Suomi tulee käsittelemään kaikkia näitä kysymyksiä niissä asianomaisissa kokouksissa, missä me asioista päätämme. Onko teillä tässä yhteinen näkemys tasavallan presidentin kanssa kun Suomi keskustelee aseellisesta tuesta Ukrainalle, siitä keskustellaan yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa, valtioneuvoston kanssa, TP-UTVAn kokouksissa. Sen lisäksi valtioneuvosto omalta osaltansa, presidentti omalta osaltansa on päätösten linjausten toimeenpanijoita. Eli kyllä näistä kaikista paketeista on yhdessä keskusteltu ja tullaan vastaisuudessakin keskustelemaan. Suomi on perinteisesti ollut hyvin presidentti ja keskeiset ministerit ovat hakeneet tällaista yhtenäistä viestiä ulkopolitiikassa. Näyttää sille, että teidän viestinne on vähän erilainen presidentin tietoisesta tästä keskustelusta, mitä on käyty Zelenskin kanssa. Lähdittekö tietoisesti yhteistä ulkopoliittista yhtenäistä keskustelua ja ulospuhua vai vahvuutta käydään? Suomen linja on yhtenäinen. Me tuemme Ukrainaa niin kauan kuin on tarpeen ja Ukrainalla on monenlaisia tarpeita saada aseistusta maahan. Suomi on omalta osaltaan 13 aseapupakettia tehnyt, valmistelemme 14. Olemme valmis jatkamaan tätä apua ja tukea myös sen jälkeen. Linja Ukrainan tukemisesta on yhtenäinen. Sitten me voimme käydä keskustelua siitä, minkälaista tukea annetaan ja tämä keskustelu käydään niillä foorumeilla, joihin se kuuluu. Tietenkin me tiedämme, että keskustelua esimerkiksi hävittäjien toimittamisesta Ukrainalle, ilmapuolustuksesta käydään laajasti eurooppalaisella tasolla kumppanimaiden kanssa. Monet maathan ovat näitä päätöksiä jo tehneet. Me emme tätä keskustelua myöskään Suomen päässä pääse pakoon, vaan tämä on meidänkin edessämme. Ukraina tarvitsee monenlaista tukea ja mielestäni meidän pitää tuota tukea pystyä tarjoamaan. Voiko Suomi luovuttaa nykyisestä 64 Hornetista jotakin ennen kuin uudet korvaavat hävittäjät? No, tämä on kysymys, joka pitää hyvin huolellisesti käydä läpi. Kun olen presidentti Zelenskin kanssa niin Kiovan vierailun yhteydessä kuin aikaisemmin näissä yhteisissä kokouksissa, missä me olemme asiaa jo aiemmin käsitelleet. Tämä hävittäjäkysymyskään ei suinkaan ole uusi, se ei ole vain Kiovan vierailun osalta noussut esille, vaan tätä keskustelua yleisellä eurooppalaisella tasolla käyty jo hyvin pitkään. Niin tämän osalta meidän pitää hyvin tarkasti tietenkin katsoa se, missä vaiheessa, millä tavalla Suomi voi apua antaa. Olen myös todennut sen, että meidän pitää huomioida oma geopoliittinen sijaintimme Venäjän naapurimaana. Tämäkin ymmärretään hyvin, Suomen positio Venäjän naapurissa
mutta me olemme tukea antaneet ja olemme sitä valmiita jatkossakin antamaan. Itse näen, että me olemme tehneet päätöksen uusista hävittäjistä, uusien hävittäjien hankinnasta ja kyllä minun mielestäni me voimme keskustella siitä, mitä me tälle kalustolle teemme, josta me luovumme. Miten nopeasti tuollaiset keskustelut Ukrainan ja Yhdysvaltojen kanssa voisivat toteutua? En lähde tätä spekuloimaan. Me tiedämme totta kai sen, että kaikki sellaiset asejärjestelmät, jotka ovat Yhdysvalloista, näistä kaikistahan pitää neuvotella aina yhdessä. Ei tämä ole mitenkään tavatonta tai uutta. Tätä keskustelua käydään eri maiden välillä jatkuvasti. Tämä on yhteinen ponnistus, yhteinen kansainvälinen ponnistus. Eri maat ovat tässä mukana kukin omilla kyvyillänsä. Myös Suomella on kyvykkyyksiä ja kykyjä ja minun mielestäni me voimme niistä kyvykkyyksistä keskustella. Tässä keskustelussa jotenkin myös unohtuu, minkä takia me puhumme hävittäjistä tai minkä takia me puhumme tankeista. Kyse on siitä, että Ukrainan pitää voittaa sota, Ukrainan pitää pystyä etenemään, työntämään venäläisiä joukkoja ulos alueeltansa mahdollisimman nopeasti. Muutoin sota pitkittyy, kärsimys kasvaa ja me kaikki Ukraina etulinjassa maksaa siitä erittäin kovan hinnan. Ja mielestäni tämä konteksti nyt tästä unohtuu, kun me keskustelemme esimerkiksi kotimaassa näistä hävittäjistä. Pitää aina muistaa se, minkä takia Ukraina aseellista apua tarvitsee, minkä takia se tarvitsee sitä nopeammin ja minkä takia aivan jokaisen maan, myös Suomen, pitää pystyä näihin pyyntöihin ja tähän avun tarpeeseen vastaamaan. Sorry, can I ask a question in English? Sure. Thank you so much. I wanted to know, at the moment, Germany banned or vetoed the ban of Russian engines. It's a big topic at the moment. What is your position on this, and how will this influence the future of decision making as well? Blocking something so last minute. What was the decision? I didn't hear. The decision that Germany blocked the ban of combustion engines for cars. Well, of course, every country needs to make their own decision concerning these matters. We will discuss today more broadly about the support to Ukraine, and we will discuss this also with the Secretary General Antonio Guterres. How can we together make sure that Ukraine will get the help it needs? How can we together make sure that we will provide all the aid that they really need right now? And of course we will also discuss about weapons, military equipment that Ukraine needs. And we need to speed up the European capabilities when it comes to these equipments. And one of the topics will be how we can boost the European capabilities providing and producing arms and, for example, ammunition. I think it was very important decision that was made earlier this week that we will provide Ukraine more ammunition that they really need every day. Can you just give us an update on the timeline of when you expect Finland to become a full member of NATO? And just a follow-up, are you concerned about China visiting Russia and their closer ties? About the NATO membership and ratification process, Turkey has said that they will ratify before the elections. We know that Hungary will have this process next week, so we will hope that within near future Finland will become a member of NATO. Of course, I want to highlight that Sweden also fulfill all the criteria, and they should also become members of NATO very fast. Finland will do utmost to make sure that Sweden will also become member of NATO as soon as possible. And on China and Russia, Prime Minister. Millaista viestiä odotatte näihin aseen ja ammustoimituksiin? Aiemmin tällä viikolla ulkoministerit ovat päässeet yhteisymmärrykseen, olemme päässeet yhteisymmärrykseen siitä, että toimitamme entistä nopeammin eurooppalaisesti ammuksia Ukrainaan. Näitähän kuluu joka päivä. Sen vuoksi on erittäin tärkeää, että on nyt pidemmän aikavälin sitoutuminen ammusten toimitukseen Ukrainalle, mutta tämä ei tietenkään riitä. Sen vuoksi me tulemme jatkamaan keskustelua tänään eurooppalaisen puolustusteollisuuden vauhdittamisesta, yhteisostoista, siitä millä tavalla me voimme varmistaa, että pystymme kaikkea tätä materiaalia Euroopassa tuottamaan, toimittamaan entistä nopeammin. Meidän pitää myös varautua siihen, että sota jatkuu pitkään, ja siksi tämä keskustelu eurooppalaisen puolustusteollisuuden tulevaisuudesta on kriittisen tärkeä kysymys.
Haluan myös nähdä, että vahvemmalla tuella sota voisi päättyä aikaisemmin ja sen vuoksi esimerkiksi tästä raskaasta kalustosta pitää hyvin suoraankin pystyä keskustelemaan. Jos Ukraina ei saa sitä teknologiaa, sitä kalustoa, mitä se kentällä tarvitsee työtäkseen venäläiset joukot ulos Ukraina-alueelta, niin silloin sota vain pitkittyy. Kärsimykset kasvavat ja me kaikki maksamme tätä yhteistä hintaa. Miltä muuta EU-vastaus tähän talouskilpailuun, mikä nyt kansainvälisesti käynnissä on tämän oikeasuhtainen vastaus, nopeat toimet on tehty, josta otetaan vielä aika sittenkin. Mitä kokonaisuus on kannattaa? Suomi on yhdessä muiden maiden kanssa lähettänyt kirjeen komissiolle ja me olemme lähestyneet komissiota siitä, että meidän pitää yhdessä varmistaa paitsi tämän nykyisen tilanteen, siis tämän Yhdysvaltojen IRA-paketin osalta vastaus, niin myös varmistaa Euroopan pitkäaikavälin kilpailukyky. Meidän pitää panostaa meidän vahvuuksiimme, erityisesti osaamiseen, uusiin teknologioihin, kaikkeen tähän kyvykkyyteen, jotta me olemme tulevaisuudessa kilpailukykyisempiä. Eli meillä pitäisi olla huomio paitsi nyt tässä akuutissa tilanteessa koskien Yhdysvaltojen IRA-pakettia, niin myös Euroopan pitkän aikavälin kilpailukyvyssä. Tämä on näkökulma, mitä Suomi ja monet muut jäsenmaat vahvasti pitävät esillä ja se on viestimme myös tänään, kun tästä aiheesta keskustelemme. Do you expect the participation of Mr. António Guterres to bring something new on the discussion on sanctions? We will discuss about the situation in Ukraine, especially food security will be one topic that we will discuss, but all in all about the suffering of Ukrainian people that they are facing every day. We need to make more efforts to help Ukraine, and I think it's very important that we will also discuss with Secretary General Guterres on this matter, because we need the international support, not only the support from European Union, our partners, but also the international broad support from everyone. So I think it's very important that we will discuss with United Nations on these matters, and especially the support that, for example, the Global South can show in this respect. I want to also highlight that the war in Ukraine, it's not only concerning Ukraine. Actually, it's concerning the whole rule-based international order. If we don't send a clear signal, a clear message that these actions by Russia is unacceptable, then we will also lose the international rule-based order. I think we need to be very strong. We need to stand very strong behind our values and these rules that we have together made and make sure that aggression doesn't pay off. Thank you.